Tee 4 vihon damagea, et siellä pitäis olla vielä yksi lovi ja kaksi vihon ainakin. Vedes! No niin, vika monsteri. Tuli oikein. Niin! Mä sain 3 naattia vihon. Sain ekoon, koska tää ei oo ees ota varma voitto. Onko mä en ekoon? Vähän fine. Tää kyllä pelaajilla on se. Teemu, älä nyt! Tää on aika hyvä ase, kun tää ei olisi OP. Palongi. Kahvila. Vieläkin pike. Käy vaan infran, kun se olis tapo. Tää tuosta. Jami! Siis toi näkyy, että se on aatti meni. Kaks pöskoskivia, yks B vielä. B-puolikas. Se oli kaks. Otin tuon. Äpsis kuoli. Läni jo saitti. Midi. Trampi. Trampi kaks. Midi. Missä vittu pommi on? Ei herra jumala! Siinä se on! Ei se voi koskee. Koodari konnu. Kaks konnu. Yks kätti. Mä se puro. Mä tapoin se. Ai vittu ku tärisee. 50 000. Nice. Easy. No niin. Kaks. Nyt lähtee. Molemmat alta. Nyt. Päästä. 10 sekkaa. Noniin. Harman takaa. Ylä jää. Harman takaa yks. Se meni alalle. Molemmat ala. Hyvä, harman takaa. Nais. Palo. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Okei, kohta jäi. Toivottavasti grilli jäi. Pommi jäpsi. Parvekeja. Nice. Kaks midi. Kaks midi sallusti. Se on huono tsekeri. No mistä? Jahmi voi. Voi vittu eku. Voi vittu eku. Siinä oli äijä. Mikä lainappi? Vittu. Aha. Mitä? Kuka toi oli? Mitä tapahtui? Pommi feidaan sit jo. Me tulee B:lle. Ne ei tiiä sun. No niin. Ei. Nätti vitun ajoitus. Voi saatana. Ei näkyy.
mulla. Fs tippu. Nice. Saitin sisään. Se on 2 HP. 2 HP. Okei. Sä et osunu siihen. En mä niinku oikein sit osunu. Mitä? Älä nelonen. Anna. Ota. Ota siit itellesi. No mihin viet? Voi ei. Kuoliko se longi? Vare on roskis. Vare jäi. Se on toinen mun mielestä. Aika lo pommi. Longi jäi. Roskis. Pankkivika. Pyssy ois kivaa, mut... Mä oon tässä. Mä en auta. Nais. Mun on pakko... Tää meillä on kitit sit. Kitit on meini edessä. Sulla on kitit, sulla on kitit. Ah. Sait se. Noin. Mä et sitä saanu. Anybody else here for the Okay. Vittu, se on radia ollu. Moi. Pistä itse vammari, pistä vammari. Joku vetää shiftel näet vitun tikkat. Mä en kyllä vetää, kun toi Pekka pääsi umis. Uutis. Lisää, apua. Uutis läpi kaks. Ei jää, en mä nää. Mei. Voi vittu. Voi karmaa kyllä kävi. Otin 2 isoa dessua tosta. Meini lisää. Ulkoon yksi. Ovelt yksi läpi. Ventystä alas. Pihal yksi. Oho, mitä vittu se teki? Kiilo. Sekretti. Yksi sekretti. Pommi nyt tässä ventin edessä täällä alhaalla. Mitä? Halo? Nä. Rundi äijä. Halo? Kuuletteko te? Juu. Varsin auto connection. Ja me. Mä tiedän mitä tapahtuu. Siinä on kulmassa. Kaksi ainakin siinä saadin ylhää. Alkaa selkä. Vika B. Ei oo, vika A. Ei ku A. A, sori. B, ramppi. Jälki sopa. Nice. Ei vittu, ei ku, ai sori. Siellä on ne vitun. Ne palhaan läpi. Saitin, defaultis vihu. Kyllä nyt paha. Pekka nyt pitää... Pekka vieressä, on se! Mitä? Jake ampuu. Pika ehkä ollaan lippu. Nice! Nauraa kun vähän klutsaa vittu. Siis jos sä edes. Se vittu käänne siellä, kun se flashua. Joo, mä tulin ikkuna. Tiltu. Okei, se on. Joo, mä näin. Jami. Plani vika. Ei jami mamma takee siitä. 4K. Graffitti. Graffitti jäi. Vesi heikko. Vesi jäi. Nice. Ja pom. Näin lukkaista. Tarpeet.
Oi, Ecuador.